talvista tiistai-iltaa. Meillä oikeastaan tuo idän ja pohjoisen välinen virtaus pitää loppuviikollakin sään pakkasen puolella. Ja tosiaan tuo pakkanen tietää sitä, että sade on lumen muodossa tullut ja tulee vielä loppuviikollakin. Ja aika lailla pakkassää on pitänyt tuon lumen myös aika kuivana, joten se pöllyää kyllä tehokkaasti sitten teillä, mihin sitä on kertynytkin. Että tuo lumisadetta on liikkeellä vielä monin paikoin tälläkin hetkellä, kuten tutkalta nähdään, vielä aivan pohjoisin ja Keski-Lappikin sen jonkin verran on vielä poutaisemmalla puolella, mutta sielläkin vähitellen sää on lumisateistumaan päin. Ja lunta on saatu laajalti koko maahan, mutta tuossa on mahdollisuus, että aivan lounassa käydään nollankin tuntumassa ja siinä voi sitten paikoin olla liukkaampaa, jos tuolla pääsee vähän sulamaan jokin osa tuosta lumesta. Mutta aamulla aikaisin tuolla on lumikuuroja vielä liikkeellä. Niitä on tulossa etenkin Suomenlahdelta kohti rannikkoa, joten siinä voi paikallisesti tulla reippaastikin lisää lunta, jos semmoinen remppaampi lumikuuro ylle pääsee, kun taas sitten tuossa enemmänkin Pohjanmaalta aina tuonne Koillismaalle asti vielä tuossa aamutuimaa lumisadetta on liikkeellä. Tuo liikkuu vähän pohjoisemmaksi ja sen mukana sitten ajokeli on kehno. Sen verran heikentää näkyvyyttä. Mutta iltapäivällä ei hurjasti muutoksia noihin päivälämpötiloihin, mutta tuuli heikkenee, joten ne tuntuvat vähemmän purevilta nuo pakkaslukemat. Aurinkokin saattaa jossain paikoin päästä hieman kurkkaamaan, mutta aika lailla yleiskuva on pilvinen. Ja tosiaan tuossa on mahdollisuus, että vähän sisämaassakin jokunen yksittäinen lumikuuro on liikkeellä. Ja kun taas sitten pohjoisen suunnalla, siellä tuo lumipyry tekee matkaansa liikkuen aina kohti pohjoista tuossa huomisen mittaan. Sielläkin aika lailla pikkupakkasia odotettavissa, jos tuolla pääsee etenkin Pohjois-Lapissa ennen lumisadetta hieman pilvisyys rakoamaan. Siinä saattaa olla vähän enemmänkin kuin 5 astetta pakkasta, mahdollisesti myös lumisateen jälkipuolella. Ja vielä pohjoisessa tuo tuuli on tuntuma, mutta vähitellen tuuli heikkenee kyllä sielläkin suunnalla. Ja vähitellen myös pakkanenkin kiristyy. Sieltä on lisää kylmää ilmaa kaartamassa ylle asti. Mahdollisuudet on yli 10 asteen pakkasiin etenkin maan keskivaiheilla. Siellä missä aurinko sitten todennäköisimmin pääsee näkymään, mahdollisuudet ovat suurimmat Pohjanmaan suunnalta kohti pohjoista. Jonkin verran lumisateitakin on vielä liikkeellä. Uusi alue lähestyy tuolta eteläpuolelta maata ja tuuli jälleen pääsee voimistumaan etenkin etelässä. Vähän myös maan keskivaiheillakin, mutta tuossa on vielä vähän arvuuttelua, että kuinka pohjoiseksi lopulta tuo lumisade pääsee, mutta vaikuttaisi, että laajalle se levittää hajanaisia lumisateita. Pohjoispuolella jälleen kerran yleistyvät sitten parinkympinkin pakkaslukemat. Ja tuossa aika lailla loppuviikolla yllä pyörii yhä tuota kylmää, kosteaa ilmaa. Pilvisyys on melko runsastakin vielä, mutta pakkaslukemissa voidaan käydä sitten selkeinä hetkinä aina 15 ja ehkä yli 20 asteen lukemissa.